FIFA 18 julkaisupäivään asti mulla on käynyt FIFA 18 giveaway, mistä voit voittaa FIFA 18 peli mille tahansa konsolille. Sä voit osallistua tähän tykkäämällä videosta, kommentoimalla mihin tahansa videoa ja tilaamalla kanavaan. Mä julkaisen voittajan FIFA julkaisupäivänä sekä Twitterissä että Instagramissa. Ja PS, jos me saadaan 40K täyteen ennen kuin FIFA 18 julkaistaan, mä arvon 2 peliä. Tarkemmat tiedot, se on nyt vielä tuolta videon kuvauksesta tuolta alhaalta, ja mä muuten äänitin tän kipeänä. Moi, ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään jatketaan taas Manager Careeria. Tätä mä en oo vähän aikaan tehnykään, eli mä pidin tästä vähän taukoa tässä näin, kun en kuvannut niin paljon videota, kun olin kipeänä ja on edelleenkin vähän, mutta siis niin kun tänään jatketaan Manchester City Careeria. Totta puhuen, mä en edes muista tarkalleen, että mihin mä tässä jäin, että siitä on niin kun reilusti yli viikko, ehkä melkein 2 viikkoa, kun mä kuvasin tätä viimeksi, joten niin, mä oon kuvannut tätä vasta yhden jakson, että mähän vaihdoin viimeksi tuolta tosta pissiin täältä, eikö se ollut PSG:stä Cityin? Sori, mä oon nyt vähän hämmentynyt, mut siis joo. Siis City Careeria tossakin ollaan tammikuussa. Jätin noin 10 päivää vielä jäljelle tammikuuta. Kysyin tätä ehdotuksia myöskin niin kuin tämän jakson ostoksi ja tsiikailin vähän niitä kommentteja. Jos digaat näistä Career-videosta, haluat näitä vielä lisää vähän FIFA 17 aikana, jätä ihmeessä tähän videon tykkäys, niin mä tiedän, että jengi vielä haluaa tätä. Ja jos oot vielä uusi tällä kanavalla, niin tilaa ihmeessä kanava tosta alta. Jeesais mua tosi paljon. Mut siis mennään ihan ekana tänne viesteihin ja tsekataan vähän, että ensin niinku Real on hylännyt tarjoukset tuosta Diego Llorentesta. Eli ne pyytäis 51 miljoonaa. Ja Llorente on siis 86 overall, 28-vuotias toppari, jonka arvo on vaan 31 miljoonaa. Jolla oli vaan 6 kuukautta sopimusta jäljellä myöskin, mistä mä muistaisin, että totesinkin viimeksi, että niinku fine, mä hommaan sen sit vaikka ilmaiseksi, jos ei niinku muuten onnistu. Mä en yleensä tykkää hommata pelaa ilmaiseksi niin sille sopimuksien kautta, mutta jos Real esittää niin hankalaa, niin sit mä hoidan sen omalla tavallaan. Ja tää Grimaldo-diili, tähän mä muistaisin koskaan viimeksi lopulta mitenkään, että niin ajateltiko hyväksyisi 50 miljoonaa tästä, mutta tässä on sama juttu, että 6 kuukautta jäljellä plus mä en tiedä, onko mulla noin kovaa tarvetta LBlle. Ja oliko täällä sitten muita? Eipä juurikaan mitään keskeneräisiä tässä, voidaan varmaan poistaa osa näistä viesteistä. Mä vaan mietin, että poistetaankohan me nyt jotain tärkeää ja kriittistä. Ehkä me ei poisteta noita vielä. Otetaan pieni katsaus meidän tiimiin ja sit mietitään. Eli meidän jengi näyttää tältä. Andre Gomes, se on aivan huikea pelaaja. Caderis 89 overall. Ja tosissaan voi pelata LVtä, CM sekä Camia. Et siinkin mielessä oikein monipuolinen. Iheanacho, huikea hyökkääjä. Tää Rashica menettelee oikeassa 25-vuotias 82 overall, ei mikään tähtipelaaja, mutta jos ei parempaa löydy, niin toi kuitenkin menee, mutta ehkä tohon voisi harkita jotain. Kevin De Bruynekin voi pelata oikeita laitaa, että me voitais myöskin peluttaa Kevinia siellä ja ostaa keskikenttä. Sitten me on tässä keskellä Gündogan, 31-vuotias 86 overall, ei huono, mutta ei myöskään mikään kauhean nuori. Ja sitten on tää Zinchenko, joka on 25-vuotias, josta voi pelata Camia, RVtä ja LVtä. Eli tääkin olisi parempi RV-vaihtoehto kuin tää Rashica. Sitten topparit Koulibaly ja Denswille, vasen tai LB, Chilwell, RP, Smolnikov. Et RP on ihan pakko ostaa ja maalis Joe Hart ei myöskään hirveästi nappaa. Et 34-vuotias, 82 overall. Ja mitäs täältä sitten löytyy vielä? No täällä on just jotain Lopesia, tää ei ole ollenkaan huono. Chieler on 32, Dragovic 30, Ikone vasta 23. Ihan jees pelaaja siinä mielessä. Ja tää Ynal on erittäin hyvä vaihtohyökkäjä, että 24-vuotias 85 overall kelpaa mulle ehdottomasti. Hyökkäjälle ei ole missään nimessä tarvetta, kerran Iheanacho on vieläpä se ykkönen. Ja sitten täällä on Otamendi, joka on 33 jo. Joo. Että ihan ekat ostokset olisi melkeinpä. No mihin mä voisin ostaa pelaajia, niin Veska, toppari, laitapakit, periaatteessa molemmatkin, mutta ainakin RP, ehkä oikea laita. Missä nimessä ei hyökkääjää, ei laituria. Ja keskikenttä on silleen, että voi nostaa, mutta ei ole mikään pakko. Ja mulla oli budjettia tosi paljon, että sitä oli vielä 158 miljoonaa, mitä pitäisi tässä lähteä polttamaan. Joten se on tämän jakson teema sitten. Että hei, mitäs tuossa scouteen, olisiko sulla erikseen niinku veskoja etittynä? Joo, kyllä. Tuosta Edersonista mä löinkin viimeksi jo tarjousta ja tää mua kyllä kiinnostais, 28-vuotias, se mua kiinnostais myöskin tässä, että on oikeesti myöskin Cityssä tos niinku realistinen hankinta. Ja mikäs se viimeinen toi Realin vastaus tosta Edersonista oli, mä en vissiin poistanut sitä viestiä täältä vielä.
Eli 48 miljoonaa, mikä ei ole mikään älytön tuohon budjettiin suhteutettuna. Ei kun niin, siinä oli Aguero mukana. Toki en mä Aguerolla mitään tee, niin kun mulla on hyvä vaihtohyökkäjä ja hyvä avaushyökkäjä, että sille ihan se ja sama. 30 miljoonaa voisi vielä Agueron päälle lyödä, mutta ei kyllä Aguero mitenkään arvokkaaksi arvioisi selkeästikään. Ja mä voin tilata tämän Grimaldo myöskin lukkoon, tämän 50 miljoonaa, jos mä haluaisin. Mutta sitä ennen ehkä kuitenkin täytyisi tsiikata se RP-vaihtoehto. Ja tää oli tosissaankin tällainen, mistä City oli tarjonnut ennen kuin mä liityin Cityn edes. Tosta mä en ollut edes itse kiinnostunut. Joo, ei noissa viesteissä ollut enempää. Mut sitten niin tässä on näitä laitepakkeja, niin RP, ehdottomasti Fosu Mensah, mun vanha kunnon legendarinen RP, minkä mä oon hommannut ties kuinka monessa careerissä, ois yksi vaihtoehto. Itse asiassa Fosu Mensah kyllä matchaa täysin hyvin, et arvo 35,5 milliä, 85 overall, 24-vuotias. Voisinpahan päräyttää se, sekin sopimus päättyy kohta, mutta mä en kaikkea ota kyllä niin kuin tolleen sopimuksen kautta. Lyödään 30 miljoonaa. Mä tiedän tossa niin kun arvioidaan, että toi Barsa voisi harkita 11-22 miljoonaa, mutta fakta on se, että näin ei oikeesti käy. Ne oikeesti pyytää silti enemmän, koska tässä kärjessä niin kun noi koneen vastustaa tai niin kun tai tietokone ei ymmärrä tuota sopimuksien arvoa. Vaikka tuolla Fosumessa ei ole paljon sopimusta jäljellä, niin se ei ymmärrä sitä ja ne pyytää silti paljon. Mä oon sen verran kuitenkin kärjeriä pelannut ja tarjouksia viime aikoina, että sen verran mä kuitenkin oon niin kun oppinut tässä, että se ei ihan toimi noin, mitä toi kone tuossa arvioi. Tavallaan tekisi mieli kyllä niin kuin tehdä yksi semmoinen ison profiilihankinta myöskin tuonne hyökkäyspäähän. Just sinne oikeaan laitaan vaikkapa, että tässä olisi Baleä. Ei kiinnosta kyllä noilla overalleilla. Tämä Berardi, tätähän mä löin viimekin tarjousta pöytään. Mutta ei se mikään mahdottomuus ole. Mä laitan oikeastaan vielä vähän näitä scoutteja erikseen, niin kuin näitä instruction, eli niin kuin RV tämä tarvisin niinku. Onko tässä niinku no tässä on niinku ylipäätänsä laitureita, eli joo. Eli pistetään tonne sitten World Class ehdottomasti ja ikä 16-30. Meillä on tässä kärjessä olla jo niin pitkällä, että niinku moni on aika vanha, että 30 ei ole mikään mahdoton ostaa niinkään vanhaa pelaajaa. Joo, mä tiedän se kaikkein fiksuinta, että sun overo lähtee kohta laskuun, mutta ei me tätä kuitenkaan niin kauan varmaan pelaa, että se laskisi mitenkään ihan älyttömästi. Että joo. Meillä on nyt Liverpoolia vastaan liigapeli tässä tammikuussa 23. päivänä. Hoidetaan se nyt tästä alta pois ja tsiikataan, että miten käy Poolia vastaan. Täältä tulee tarjousta tosta Will Patchingista. Katsotaas. Eli ei mitään jo kuka tää kaveri on, mutta tarjous on niin pieni ja tää on kohtuu nuori, et ei mulla myöskään mitään tarvitse myydä Et hylkää vaan suoraan oikeestaan, ja Barça sekä Real hylkää molemmat. Tää oli vanha jo tää Jorente. Mä en usko, että se kiinnostaa ihan niin paljon välttämättä. Mut 51 miljoonaa Barça pyytäis Fosu Mensahista. Niin kuin mä sanoin, ne ei todellakaan niinku ymmärrä tota sopimuksen, niinku, että se päättyy kohta, se voi lähteä ilmaisella kohta. Mutta mä en halua käyttää sitä hyväkseni liikaa, että mä lyön 40 miljoonaa tohon pöytään vielä ainakin. Ei tuu Fosu Mensah halvalla, mutta niin kun, se on ihan pakollinen, että meillä on niin kun Smolnikov RP:nä ihan selkeästi jengin heikoin osuus. Mutta muuten meillä on kyllä avaus ihan kunnossa sinänsä tätä peliä varten. Liverpool on liigassa kuudensia, meitsi kolmas, Arsenal meni ohi, mutta niillä on yksi peli enemmän, että meni sen takia vaan ohi. Meillä on 7 pinnan ero Liverpooliin. Vieras peli, et en usko, että tästä tulee täysiä pojoja, mutta aina saa toivoa. Mutta niin kuin mä monta kertaa sanon, niin vieraspelit yleensä, ne ei vaan mene mitenkään putkeen. Elikkä, niin kuin mä sanoin, hävitään 2-1, Iheanacho pääsee kaventamaan. Mane ja Origi kuitenkin, tai Mane ja Origin maalilla Liverpool voittaa pelin. 48 milliä ja Aguero. Poistetaan Aguero kokonaan ja lyödään 48 milliä sitten. Että jos ei kerran Aguero arvosteta yhtään niinku tossa kaupassa, niin ei kai siinä sitten. Mut hei, Barça hyväksyy sitä niinku kohtuullisiin summiin 40 milliä Fosu Mensahista. Kyllä mä tän diilin lyön pakettiin, että kyllä tää on niinku, mun mielestä fiksua hankkia silti. Ihan suoraan avauksen pelaaja. Tää voi pelata myöskin montaa pelipaikkaa, että RPtä, muistaakseni topparia ja CDM, ihan fantastinen pelaaja siinä mielessä. Oon ton hommannutkin yhdessä kädärissä niin kuin tuossa Barsassa, ja se oli mulla myöskin Manu kädärissä, niin kuin se vaan oli siellä valmiiksi, kun se nyt on Manun pelaaja oikeestikin. Ja sehän lähti nyt oikeesti tässä kesällä jonnekin lainalle. Jos joku muistaa jengi, niin voi heittää kommenttia, mulle ei nyt tuu mieleen. Mut niin se yksi korkein profiili hyökkääjä tai laituri mä haluaisin myöskin.
Joo, nyt tää on päivittänyt, että Sadio Mane sieltä ainakin löytyy 29-vuotias. Oxlade-Chamberlain, joka lähti oikeasti Liverpooliin. Traore, Lamela, aika valioliikapainotteistahan tää on. Raheem Sterling, miten olisi Usmane Dembele, äijä, joka... Leroy Sanekin on ihan fantastinen pelaaja, mutta en mä sitä niinku nyt halua Cityin kyllä palauttaa, että ei kiitos, vaikka onkin siis ihan huikea pelaaja. Mutta Usmane Dembele mua voisi kiinnostaa, aika semmoinen standardi career-hankinta siinä mielessä, mutta Bernardo Silva kans oikeesti Cityn mies, mut niin se nyt oli tässä tai lähti Barcelonaan ja mua voisi jotenkin, mä en tiedä miksi, jotenkin vaan Dembele natsaisi tonne oikeeseen laitaan niin hyvin. Että tsiikataan vähän Usmane Dembelen statistiikkaa, että missä se pelailee, mikä on arvo ja näin edespäin. Se on tuolla 24-vuotiaana vasta. Ja 91 overall, pelaa edelleen Dortmundissa 82 miljoonaa. Joo. Tää ei missään nimessä halvalla tulisi, mutta niin kuin näette, mulla on budjettia. Ja tämänkin saisi kohta ilmaiseksi, että niin kuin tässä, kun mitä pidemmällä käräriä menee, sitä helpommin saa niin kuin tavallaan huijattua näitä niin kuin tekoälyä. Hommaamalla ilmaiseksi pelaajia, se on vähän tylsää, että ei osaa niin kuin jatkosopimuksia oikein solmia. Ja mä en tykkää tästä, niin kuin, tää tekee tästä niin epärealistista. Mä voisin tarjota myöskin toiseen suuntaan jonkunnäköistä kovaa pelaajaa, mutta en mä sit tiedä ketä. Miten se Aguero, mikä sen arvo on? Se on vissiin tuolla ylempänä. Eli Aguero, Sergio, tossa on Aguero, 22 milliä. Se jää 70 miljoonaa ihan suoraan vaan. Joo, se on aika paljon ja musta tuntuu, että Dortmund ei tohonkaan hyväksy silti vielä. Mutta kyllä mä niin Usmane Dembele haluaisin. Se olisi niin kuin, se parantaisi meidän jengeä. Jos mä taisin niin kuin Veska, Fosu Mensah ja Usmane Dembele saman tammikuun aikana, niin olisi kyllä huikeeta. Päivät alkaa vaan loppua kesken. Vedetään yhden treenit tähän väliin. Tuleeko sieltä jotain vastausta? Real pyytäisi 59 miljoonaa. Menee tiukoille 50 milliä. Mun pitäisi siihen Usmane Dembele nimittäin varata aika paljon rahaa. Tää nyt menee oikeesti niinku... Mä en tiedä, onko mulla varaa ostaa noita kaikkea. Ehkä me joudun peluttamaan Joe Hartia tän tammikuminan. Dembele olisi mulle melkeinpä tärkeämpi, mielenkiintoisempi. Ja Alex Garcias tulee offeria. 9,5 milliä. Tämä myyminen voisi olla fiksua siinä mielessä. Mulla on tällaisen keskitason pelaaja kuitenkin kohtuu paljon. Et saisi vähän lisää budjettia, mikä voisi olla jopa kriittinen siinä mielessä. Et 11,5 miljoa, jos Marseille vaan on valmis maksamaan, niin mulle hei passaa tällä kertaa. Ja sitten vedetään live-harkat tosta, noin samat, tai ei live-harkkoja, vaan muuten vaan harkat, niin kuin tosta simuloimalla, noin samat, mitä mulla oli viimeksi laitettu asetukset, että niin kuin siellä on ihan Nacho Rashika näin edespäin äijää treenaamassa, kyllä vain. Ja sitten mennään eteenpäin, otetaan se Usmane Dembele kotiin, toivottavasti ainakin, jos se olisi se hankinta, mikä nostaisi meidät niin kuin valioliikaa. Okei. Selvä, elikkä Real ei enää niin kuin haluaisi keskustella tuosta Edersonin hankinnasta. Eli näyttää siltä, että mä en nyt tässä veskaa hommaa enää niin kuin tammikuun aikana. Hart selviää nyt puoli vuotta vielä varmaan ihan hyvin. Ja Marseille tulee vastatarjous 11 milliä. Eli se 500 tonnia oli vissi liikaa siinä. Mä en tee vielä mitään tää, että jos niin kuin mä tarvin pätäkkää, mä hyväksyn, jos mä en tarvii sitä, niin... Niin kun näyttää, että nyt en mä tarvista välttämättä nimittäin, kuitenkaan mä en tätä Edersonia osta, niin musta tuntuu, että mä en hyväksy tarjousta ollenkaan. Mutta nyt mennään kohti tammikuun viimeistä päivää. Katsotaan, mitä siinä aikana tapahtuu. Eli viimeiset 10 tuntia. Me top dealeissa meitsin myynti Denier on tällä hetkellä korkeimmalla Napolin 36 miljoonaa. Mä en sitä mitenkään korvannut ja nyt ei kyllä rahatkaan riitä, jos se Dembele tulee ja myöskin aika alkaa loppumaan. Miksen mä saa Dembelestä mitään vastausta, niinku, come on, alkaa oikeesti se aika loppumaan. Pitääkö mun tehdä jostain muusta käystä vielä tarjousta, jos ei tästä nyt tuu mitään vastausta, niinku ei tuu. Kenestä mä sitten vielä tarjoan? Fosu Mensah ei hyväksynyt sopimustansa vielä, niinku tässä on ihan järkyttävä kiire, en mä tajun, että tää menee näinkin nopeesti. Miten sen laiturit vielä uudestaan tänne, täällä oli paljon hyviä pelaajia. Mä haluan yhden laiturin, mielellään oikea laiturin. Mohamed Salah pelaa Realis, mutta 85 overall. Pulisic pelaa tuolla Interis, 87 overall. Moni on pyytänyt, mä vastaisin sen. Lyödään Pulisicista tarjousta. Entinen Dortmundin pelaaja myöskin tässä. Ja tässäkin on sopimusta vaan 6 kuukautta jäljellä. Eihän tässä ole mitään järjää. Itse asiassa, olisikohan tuolla noita vapaita agentteja, mitä voisi signata ihan suoraan, jolloin on päättynyt jo sopimus. Tsekataan ihan nopeasti, että löytyykö täältä mitään. Niin kuin... Ihan muuta vaan, elikkä
Tosta noin, katsotaan mitä täältä löytyy. Okei, onks täällä mitään nimekästä? Tuolla on ainakin joku kuvallinen. Joo, ei kyllä kiinnosta. Saaks tässä jotenkin niin kuin jotenkin niin kuin etittyä tolleen niin kuin lupaavempia vai onks täällä mitään edes hyviä? Hyviä vapaita agentteja. En mä lähde etsimään noita sen enempää. Lyödään siitä, Pulisitsko se oli se, just mä halusin tarjousta lyödä. Vaisko jotain vielä parempaa? Ehkä tähän hätään se Pulisitsko on ihan pätevä. Joo, ja siis huikea pelaaja, ei siinä mitään. Lyödään tota noin niin, lyödään siitä 60 milliä. Mulla ei todellakaan ole liikaa aikaa vääntää tosta siirtosummasta nimittäin. Ennemmin tempele, mut kun siitä ei näytä kuuluvan mitään, niin vähän mä oon nyt tässä ongelmissa. Se Fosu Mensakki pitäisi lyödä niinku lukkoon tässä viimeisien tuntien aikana. Nyt please, mä oon saanut vasta myytyä pelaaja, niinku näette, Hits ja Denier on lähtenyt. Mut kukaan ei ole liittynyt Cityin. Inter hyväksyisi heti 60 milliä Pulisicista. Minkä takia Dembele ei kiinnosta, niin kuin tai Dortmund edes kiinnostaisi vastata niin kuin Dembeleen liittyen. Olisi nyt ihan kohtilasta jotain laittaa backiin. Mun on kohta pakko heittää siihen Pulisicissa niin kuin sopimus. Ei tässä niin kuin, mennä vielä yksi tunti. Tässä on vielä yksi tunti aikaa niin kuin niihin. Miksi se Fosu Mensah hyväksy sitä? Ei tuu mitään vastausta. Tää on ihan farssi. Tää on aivan täysin farssi. 140 tonnia 4 vuotta, joo, ei auta nyt vääntää ehdoista. Mitä ihmettä tässä nyt tapahtuu? Mä en niinku saanut vastausta noilta. Ja tässä on niinku ihan vikat tunnit. Ei mulla ennen on niinku näin tiukoille mennyt. Mitä mä nyt teen tässä? Niinku se ikkuna loppuu. Ja Fosu Mensahista on lyöty tarjous pöytään. Mulla on palkkapudjettiakin 1,62, niin voi sitäkin säätää jotenkin. Ei hitto, mulla loppuu aika tässä kesken. Tosta mä saan vielä lisäbudjettia niinku ihan törkeesti. Mä en tiedä, mitä mä nyt teen. Paljon olisin 4 tuntia aikaa. Nyt vaan joistain pelaajista tarjousta, että saisin jonkun diilin, siis jonkun edes tänne näin Cityin. Otetaan noita laitapakkeja ja toppareita nyt nopeasti käsittelyyn. Siis mikä tässä Fosu Mensahis mättäs? Mikä siinä mättäs? Mä en oikeesti tiedä. Tässä menee vaan niin tiukoille kaikki aika ja kaikki. Kenet mä haluaisin RP? Ei tässä oikein oo silleen. Hector Pellerin, se saa nyt kelvata. Mä oon siinä mieltä ottanut Fosu Mensahin, mutta jos ei siitä tuu vastausta, niin 45 milliä. Okei, se on yläkanttiin se hinta. Ihan sama oikeesti. Niin kun, tässä on nyt pakko vaan tulla jonkunnäköisiä diilejä. Nyt on niin kun oikein vanhaa kunnon paniikkiostosta, mihin mä en ole ennen joutunut tässä kärärissä oikein, mutta nyt on sen aika. Jostain Veskastakin vaan tarjousta. Mites Areola? Areola ei ole mitenkään huono. Katsotaan. Lyödään Areolasta tarjousta oikeastaan. Ihan sama. Eli lyödään sitten vaikka 47 miljoonaa. Jos ei hyväksy sitten. Huhhuh, siis mä en tiedä mitä mä nyt teen. Tää on todellista paniikkiostosta. Ne topparit vielä, olis multa erikseen toppareita? Ei tietenkään oo. No mennään sitten tuolta noin any position ja mennään tuolta defenders. Ja otetaan sieltä jostain tarjousta vielä. Vaieho, ei oo tarpeeksi hyvä ehkä. Kenestä me nyt tarjotaan? Jonathan Tah, se on niin huikea, se on niin perusostos kärärissä. Mutta meitsillä on 55 miljoonaa. Tyylin kaikki nämä, mistä mä oon kiinnostunut, on Barcelonassa tällä hetkellä. Niin kuin niillä on sairas valikoima. Mutta vissi just se kärä, kun mä niin kuin poistuin Barsasta PSG:n sitä kautta tonne Cityin. City vai onko mä aivan väärässä? Mä en ole ihan sata varma. Katsotaan nyt jotain, että jos joku noista liittyisi edes. Jos vaikka kaksaisin ostettua. Katotaan, eli eli Barça hyväksyy Tahista 55 miljoonaa, hylkää ton Areolan, hyväksyy Bellerinin ja toi Pulisic-diili menee läpi. Sen mä hyväksyn nyt kerran, Dembélestä ei tullut tarjouksia, eli Christian Pulisic on meidän iso hyökkäysostos 60 miljoonaa. Kyllä, mitä mä teen näille Bellerinille ja Tahille? Bellerin ainakin on niinku pakko ostos käytännössä, niinku se RPtä me tarvitaan, joten siitä vaan diiliä menemään. Suoraan avauksen RP totta kai. Hommataan toi Tahki tässä oikeastaan. Tyhjennetään Barçaa nyt tässä. Se on mikä meidän erityinen edes kilpailla, vaikka, paitsi ehkä just tyyli jossain mestariliigassa, mutta ei muuten. Mutta
Siellä on vaan paljon mielenkiintoisia pelaajia. Näillä mennään, katsotaan mitä käy. Tuosta Areolasta mä en kyllä lyö niin kuin noin paljon pätäkkää, mutta ainakin näyttäisi nyt joitain pelaajia matkaavan Cityin. Ei ehkä mun ihan ykköstargetteja, mutta ainakin meitsi on top dealissa nyt ykkösenä Pulisicilla. Ja Bellerin hyväksyy, mutta mitä siinä Fosu Mensahis meni pieleen? Missasinko mä jotain ihan ihmeellistä vai eikö siitä vaan tullut vastausta? Mä oon ihan täysin hämmentynyt siitä, mutta enää mä en sitä ehdi tsiikaamaan kuitenkaan. Kuitenkin molemmat taht sekä Bellerin hyväksyy, eli käytännössä koko budjetti käytettiin loppujen lopuksi. Eli yli 100 miljoonaa, tai yli 150 miljoonaa meni Bellerinin, Pulisiciin sekä Tahiin yhteensä. Jonkunnäköisen ostoksen ainakin saatiin aikaiseksi. Et nyt oli pakko tehdä diilejä. Eli nyt vähän muokataan jengiä. Eli Denzville on vaihtopelaaja nytten, ja tänne tulee toi Tah, ihan fantastinen toppari. Eihän se voi pelata kaiketin mitään muuta kuin topparia, en ainakaan usko, mutta tsekataan nyt vielä varmuuden vuoksi. Eli joo, topparia pelkästään. Sitten RP Hector Bellerin tosissaankin. Joo, ja sitten vieläpä toi Christian Pulisic, se on tota noin niin täällä näin. Se voi palata RM ja LM, hyvä. No nyt meillä on kyllä varmaan niinku liigan paras kokoonpano. Keskikenttä ei ole mikään täydellinen vielä, ja myöskään tää Chilwell ei ole mikään niinku kaikkein paras LP, mutta pienellä trendillä varmaan tääkin nousee ihan ok rating. Ja 81 ei kuitenkaan mikään niin huonoa missään nimessä. Otetaan toi Yna ehdottomasti vaihtohyökkääjäksi tänne näin Kolarovin tilalle. Ja tota, otetaan vaihtopenkille myöskin Lopes, se on ihan lupaava keskikenttä, vaikka ton Alanin tilalle kuitenkin niin paljon nuorempi. Ja näillä sitten mennään Köhko. Otetaan vielä tää Rashica penkille ja sit tohon pois toi Boni. Se on kuitenkin jo 33-vuotias, että tässä on meidän nyt tiimi, jolle me lähdetään haastamaan. Taistellaan Valioliigan voitosta. Ainakin mestariliigaan pitää päästä ensi kaudella, jos ei voittoa tuukaan. Muistaakseni kun mä liityin Cityin, me oltiin liigassa kuudensia, että tota, ollaan me sitten niinku noustu. Enää vikat 2 tuntia aikaa, tässä ei ole enää mitään silleen väliä, mitä tässä tapahtuu. Mut katsotaan nyt nää silti, että tapahtuuko mitään. Elikkä Dembélestä ei tullut vastausta. Ja mä en tiedä mitä siinä Fosumessa, sähläsinkö minä vai eikö sit vaan tullut lisää vastauksia, mä en tiedä. Mutta diilejä saatiin kuitenkin kasaan. Ja nyt toi treeniohjelma vaatii vähän uudistusta, eli Rashica ei tarvitse treeniä nyt varmaan yhtään, koska se on avauksen mies. Vaan sen sijaan mä kehitän tätä Chilwellia mielellään kahdellakin harkalla niin kun, koska tota, se on meidän niin kun avauksen heikoin lenkki Joe Hartin kanssa. Eli näillä mennään ja tosta sitten vaan. Tosta vaan simuloidaan sitten eteenpäin. En tiedä, olinko nyt kesällä sitten niinku kuulinko voittajien vai häviäjien joukkoa noissa siirroissa. Ainakin rahaa poltin paljon, mutta hei, se kuuluu vähän niinku Manchester Cityin. Tää on kyllä pakko voittoa, että niinku Bowden voitolla vikat kolme peliä häviöitä. 2-0, Hector Bellerin tekee heti debyytissään maalia, myöskin Kevin De Bruyne iskee yhden. Ihan vakuuttava, mutta enemmänkin, tai isompikin voitto olisi kelvannut. Ja sitten käytännössä heti putkeen on Burnleytä vastaan vieraspeli. Meitä on liigassa kolmansi ja Arsenalin kanssa tasapisteissä, mutta Arsenalilla on vaan parempi maalisuhde. Burnleylle myöskin 2 häviöä tasapeli alla, että tota, tääkin on varmaan voitettavissa, mutta kun vieraspeli niin ei koskaan tiedä. Kyllä, tiukka 2-1 voitto, myöskin Tah tekee nopeasti maalia, loukkaantuu samalla valitettavasti, ja Iheanacho sitten iskee myöskin yhden. Kohta muuten lopetellaan myöskin tää jakso, mutta tota, mennään hetki eteenpäin vielä. Eli Tah on vaan 4 päivää pois, ja kun tässä on kerran majutaukokin, niin ei minkäänlaista ongelmaa sen suhteen, loistavaa. Tästä simuloidaan eteenpäin, nousti liigassa toiseksi, että niinku hommat rullaa ihan hyvällä mallilla eteenpäin. Vielä toi Chelsea on niinku kohtuu, mutta kuitenkin 7 pinnan erolla tai 7 pinnan ero meihin plus 1 peli vähemmän pelattuna. Et tota, no meillä on nyt Chelseaitä vastaan, tää on pakkovoitto. Jos mä haluan voittaa liigan, niin tää Chelseaitä vastaan peli on pakkovoitto melkeinpä. Ja tää on kotipeli myöskin. Arsu pelasi nyt myöskin oman pelinsä, mutta se hävisi sen, että niin kun me ollaan liigassa selkeästi toisia. Kuten että Chelsea on 3 pelin voittoputki myöskin, että niillä on mennyt hyvin. Ja tää päättyy 0-0. Andre Gomezilla oli pilkku, jonka se kuitenkin missasi. Ja sit otti papakortin, ei käytännössä mitään muuta tapahtunut. Et tylsä vaisupeli. Ja pelataan vielä toi 1 peli mestariliigassa Galatasaraita vastaan. Ja tota, sen jälkeen sitten pistetään tää jakso pakettiin. Ihan kohtuu onnistunut jakso mielestäni. Ainakin paljon hankkeita, 150 miljoonaa kesällä käytettynä. Se on tosi paljon. Se on tosi paljon se, mutta tuli ihan laadukkaita pelaajia myöskin. Tää on muuten mestariliigan jatkova, että tää on silleen niinku aika tärkeäkin peli.
mutta tähänkö tää sitten jollain tavalla lakas? Ei lakannut, okei, hyvä. Eli vieraspeli Galaa vastaan, kaksosainen ottelu siis. Tää ei ainakaan häviö, mielellään myöskin vierasmaali. 2-1 häviö, vähän ehkä harmittavasti. Saadaan kyllä se vierasmaali, joo, mutta ei mikään ideaalitulosta, ehkä jopa tiputaan UCL:stä, mutta tästä jatketaan sitten jossain vaiheessa. Jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä ja tässä on pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkityt videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!